Hyvää huomenta ollaan tällä kertaa Rovaniemellä täällä Ounasvaaralla. Tervetuloa uuteen videoon. Ja kello vähän vajaa 8 tuli tossa viimeinen puolelta yön tänne Ounasvaaralle. Meillä on mökki tässä ja nyt sitten on kelekkamessu viikon loppu. Legendaariset kelekkamessut. Ja mä oon siellä loukkojen osastolla. Sitten muistaakseni käyn vähän livesportsosastolla ja kaikkea muuta. Ja pääsitte nyt sitten messiin, mutta nyt otellaan Veeraa tässä. Eli Virtasta lähdetään kuulemma jumppaa. Master Virtanen ohjaa meitä tänä aamuna. Mihin ollaan menossa? Ollaan menossa Easyfit Rovaniemelle. Mitä me tehdään sitten? Tää mun kuntovalmentaja Sipola Jatta vetää meille tämmösen aamuherättelyreenin spinningpyörän kanssa. Ja Harri kun sanoi, että niin pitää tosta spinningistä, niin katsotaan. Aamuherättelyn. Otetaan huomioon, mä oon ollut pikku flunssassa tässä 3. päivää, mutta ei anneta sen häiritä, se ei ole tekosyy. Hyvää huomenta. Tänään vetää sprinttipyöräilyä. Eli kunnon hiittivetoja, puoli tuntia ja todella lähellä kisalähtötilanteita, että jalat ja hermot toimivat ja pikkusen vaatii päätä. Pikkasen päätä? Pikkasen vaatii päätä. Kello 9 aamulla pitää alkaa päätä miettimään, mutta eipä mitään, me ruvetaan polkemaan. Me ollaan tavattu Veeran kanssa 1,5 vuotta sitten ja ollaan sitten siitä lähtien tehty töitä Veeran kanssa, vähän jumppailtu tähän hänen harrastukseensa liittyen, haettu vähän parempaa lihaskuntoa aluksi ja pikkusen pureltiin painaa pois ja nyt ollaan sitten keskitytty enemmän tuommoiseen niin kuin suorituskykyyn, että ei niinkään enää katsella puntaria, vaan lähinnä nyt katsellaan sitä suorituskykyä. Valmentajana teen myös ryhmäliikuntahommia ja sitten se kaikista paras työnimikin on talkkari. Mähän käyn itse myöskin EasyFitillä Henrikssonin Andyn kanssa ja teillä oli jonkunnäköinen tuttavuussuhde kuitenkin sinne. Joo, Andy on hyvin tuttu sillä tavalla oman työn puolesta ja Juhallekin terveisiä sinne myös Tapiolaan, että kyllä minä siellä joskus vielä tuun käymään, kun sinne asti pääsee. Nyt me lähdetään suihkuun ja varmaan syömään, koska aamupuuron meinasi tulla äsken itse asiassa yli, mutta ei tullut. Joten nyt sitten ruokaa ja messukeskuksia. Näin se vaan kelkkamessut 2020 tuolla takana purkautui, eli Team Logon kanssa oltiin täällä nyt sitten koko viikonloppu. Myytiin tuossa vaikka kypärää, kirjoiteltiin nimmarit, otettiin yhteiskuvia ja kaikkia muuta hauskaa. Kiitoksia vaan niille, ketkä halusivat näitä kuvia ottaa ja tuli tänne pyörimään. Eli mähän kävin tuon Northern Divisionin kanssa vielä tuossa nyt sitten iltapileet juontamassa molempina iltoina perjantaina ja lauantaina. Ja siellä myöskin Maria Sandberg kävi pyörähtämässä samoissa kekkereissä ja se oli kyllä makea nähdä noita isommaa nastaroja, YouTube-tähtiä ja muita sitten tuolla kekkereissä. Täällä sitten vaan päivä painettiin ja myytiin ja tuossa näittekin pikkasen fiiliksi, että mitä täällä kelkkamessuilla oli. Hirveä kiire, kauheasti ei kerennyt kuvaamaan, mutta jotain kuitenkin ja ei mitään, hei. Näillä mennään eteenpäin ja nähdään ensi videossa, jospa päästäisiin jo pikkuhiljaa ajohommiin.